No Leo Segerman, pronssiottelu ohi Veiterälle, hienosti mitalit. Mitkä oli sun tunnelmat ottelusta? No kyllä se tälle joukkueelle kuuluu ihan oikeasti. Pitkä kaus, hyvin tehty työtä ja sanotaan näin, että tämä oli se mitä me tarvittiin. Joukkue on pelannut hyvän kauden ja tästä on hyvä lähteä eteenpäin. Mihin sun mielestä tämä ottelu ratkesi? No kyllä se täytyy sanoa, että Veiterä oli parempi ja liikkui paremmin. Botnialla on muutama yksilö, jotka ratkaisi niiden maalit, mutta kyllä Veiterä oli joukkueena selkeästi parempi. Mitä sanot, mitä tapahtuu ensi kaudella Veiterässä? Mikä voidaan laittaa tavoitteeksi? No kyllä meillä on jo ajatuksia hallituksessa tehty ja ne ajatukset on sellaisia, jotka on aivan varmasti tulevaisuuteen hyvin pitkälle Lappeenrannassa jääpallon rakentavia ja koko Suomen jääpallon rakentavia. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.